Joo, niin taas oli tullut tämmönen, huomasin tosta. Katsoin, että mitä postia oli tullut, niin oli tullut tämmönen paketti. Joo, niin kiitos lahjoittaneille tästäkin paketista. Katsotaas, mitä täällä on. Tiukka. Hyvin on pakattu. Hyvin on tässä paketissa liimaukset. Ja se kohta aukeaa. Noni, mitäs tää tulee? Eli tää on tyhjä, täällä ei oo mitään. Jos on tyhjä ja siellä oli tämmönen leffa. Siellä on Jack Nicholson, Morgan Freeman leffana ois. Nyt tai ei koskaan. Tää voi olla ihan hauska. Tämmönen hyvä komediapläjäys, kaksi hyvää näyttelijää tässä, eli tosi hauska voi olla. Ja joo, eli tässä oli tämmönen lappukin laitettu tähän vielä, että no en nyt näytä tota nimimerkkiä tossa, mutta ainakin tollaista haus. Ja sitten arvioitu 4/5. Semmoiset siihen on kirjoitettu, mutta en näytä, että kun joo, semmoista. Hauskaa. Niin, hauskaa elokuvaa just. Ja 4/5 on arvioitu leffaksi. Täytyy itse katsoa tämä, että onko tämä 4/5 vai mikä arvosana tälle annetaan. Joo, tämmönen leffa sieltä sitten tuli taas, että näihin. Joo, eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.